3 pahoinpitelyä ja huumausainerikos. Oltiin niinku baarissa, jota katsoi tätä keikkaa. Sitten se oli pihalla joku tappelu, johon silloinen vaimo oli mennyt väliin. Yksi tyyppi oli heitti hänet katuun ja mä luin kiitos sille kaverille. Ei käynyt sen painoilla, löi se tuopin päähän ja olisin lyönyt paljon enemmänkin, jos olisi juossut pakoon, kun vittu. Sitä mä en niinku kadun sekuntiinkaan. Sä oot elänyt julkisuudessa yli 15 vuotta. Mikä on se hinta, minkä julkisuus on sulta ottanut? Ja se tietynä niinku yksityisyyden suoja on. Totta kai se on mennyt. Se, että miten paljon se muuttaa ihmisten päässä sitä, että toi on julkis, niin nyt mä haluaisin sitä. Tervetuloa seuraamaan Valoja päälle podcastia. Tänään meillä on tänne saapunut vieraaksi Renne Korppila. Ihan mahtavaa, että olet päässyt paikalle. Kiitoksia kutsusta. Oikein mukava olla täällä. Sä oot tosiaan ollut radioäänenä, muusikkona, näyttelijänä, yrittäjänä, kehonrakentajana aika monta elämää yhdessä. No kehonrakentajana ei sinänsä ole ollut, mutta muuta kuin vaan ihan tälleen näin niin kuin harrastelijana, että en ole kilpailut, mutta että on kyllä ollut Suomen kehonrakennusliiton toiminnassa. Olin useita vuosia tuossa mukana järjestämässä SM-kisoja kyllä joo. Ja juonan edelleenkin SM-kisot kyllä joka vuosi. Mutta joo, siis sillä mielessä kyllä senkin lajin piirissä niin kuin touhuillut, joo. Jos sä saisit kuvata itseäsi ilman titteliä ihan vaan ihmisenä, niin mikä se olisi? Kyllä mä sanoisin, että mä kuvaisin itseni semmoisessa niin kuin ikään kuin ihmisyyden opiskelijaksi. Jotenkin niin kuin, että mä niinkaan ajattelen, että työkin, mutta että siis tai tämmöiset asiat, mitä mä nyt olen sitten niin tehnyt elämässä, että ne sinänsä määrittelisi vaan se, että niin kuin ehkä semmoinen mun aina kiinnostus niin kuin ihmisen käyttäytymiseen, ihmisiin, taiteeseen, tämmöiseen on se asia, mikä on silleen niin kuin sitten se voima, mikä on sitten saanut mut päätymään niin kuin ja luen kiitos, on saanut sen, päässyt onnekkaaseen asemaan, että on pystynyt niin kuin elättämään itsensä tekemällä niin kuin tällaisia asioita, mikä kokee itse niin kuin hauskoiksi tai ei niin kuin koe tekemänsä hirveästi töitä, niin kyllä mä sanon, että se niin kuin sellaisesta ajattelusta lähtee, että jonkunlainen sellainen uteliaisuus ja tiedon jano ja tämmöinen niin kuin näkökulmien etsintä niin on se, mikä määrittelee mua ihmisen. Sä oot Inarista, pohjoisen perukoelta, Kyllä. Niin kaukana stadin radioista ja julkisuudesta kuin Suomessa oikeastaan voi olla. Niin millainen poika sä olit siellä ja mitä Inarista on yhä jäljellä siinä Rennessä, jonka me kaikki tänään tunnemme? Joo, siis mä oon ollut tosiaan, mä oon 76 syntynyt Inarissa ja sitten mä oon ollut sitten vuoden vanha, kun me muutettiin sieltä sitten Vaasaan ja sitten mä oon ollut 20, kun mä oon muuttanut Helsinkiin. Mutta että esimerkiksi kaikki lapsuuden kesät mä kuitenkin vietin niin mun faijan kanssa Inarissa oikeastaan niin kuin sinne esiteini 12-13-vuotiaaksi asti, niin periaatteessa mulla oli joka kesä, kuukauden, puolitoista, 2 kuukauttakin. Kaikki kesälomat mulla oli aina Inarissa. Ja siellä, missä mun faijan kotitalo on, se on vielä vähän Inarin kylältä vähän eteenpäin. Eli se on siis tosi keskellä mettää, keskellä ei niinku yhtään mitään. Niin kyllä siellä on niinku nuorena pienenä poikana kiva juoksenella pitkin mettiä ja antaa siellä sen oman mielikuvituksen myöskin niinku jyllätä ja jotenkin olla siinä semmoinen vapaa ja luonnon lapsi ja kaikki tämmöinen kalasteleminen ja tämmöinen. Että kyllä se niinku siis se, jotenkin ehkä siitä niinku Inarista tai siitä pohjoisesta, niin kyllä siitä on jäänyt muuhun se tietynlainen asenne elämään, mikä ihmisillä mun mielestä, jos nyt tälleen niinku stereotypioidaan hieman, niin kyllä siellä niinku sitä elämää katsotaan vähän eri tavalla kuin täällä. Sitä just, että ei mulla ole koskaan kiire mihinkään. Helsinkiläisellä on niin kiire, ei mulla ole koskaan kiire mihinkään. ei. Että semmoinen tietynlainen, semmoinen. Rentous. Niin, semmoinen lupsakka Lapin miehen elkeet. Kai ne, joo, kyllä, joo. Millainen koulutus ja kasvutausta sulla on? Et nyt kun sä katsot taaksepäin, niin miten sä koit ja opit nuorena on vaikuttanut siihen aikuiseen miehen, joka sä nyt oot? Koulutus oli siis, mä oon käynyt mun lukion, mä oon ylioppilas.
Ja sen jälkeen mä oon ollut aika paljon pitkällä työelämässä monenlaisia hommia. Olin pitkään muun muassa Helsinkiin muutettua, niin mä olin 6 vuotta pornokaupassa töissä, mikä oli ihan henkilöstä aikaa siinä. Siinä olisi jo ihan yksi oma jaksonsa niissä tarinoissa, mutta ehkä niihin ei mennä sen syvemmin. Mutta sitten sen jälkeen mitä mä olin siinä sitten onhan tässä kyllä helvetti aikaa, niin päädyin sitten opiskelin sitten tuonne Laajasalon kristilliseen opistoon tämmöiselle radiotyön kurssille, joka kestäisi vuoden tämmöinen kansanopistokoulutus, eli ei se niin kuin mikään paperi, minkään arvoinen silleen, mutta sieltä kautta, sitten Laajasalon kautta, niin on saman opinahjon on käynyt aika monet muutkin ihmiset, jotka on päätynyt media-alalle, radioihin ja muihin, niin aika hyviä uria tekemään, ja sen mäkin kävin, ja sitä kautta aukesi sitten niin kuin harjoittelupaikkoja, ja sitä kautta aukesi sitten ensin vähän freelance-hommia, ja sitten yhtäkkiä aukesikin periaatteessa niillä kontakteilla, niin mitä sieltä oli aikoinaan saanut, niin sitten aukesikin yhtäkkiä sitten Energy-työpaikkoja, ja sinne mä sitten jäinkin 10 vuodeksi. Oli se niin kuin, että koulut ja semmoiset sinänsä, niin mä en ikinä ollut mikään hirveän sillä, että mä olin koulussa jossain lukiossa peruskoulussa. Mä olin hyvä ehkä niin kuin, olin historiassa hyvä, en oikeastaan edes äidinkielessä niin kuin silleen, että mä jotenkin, vaikkakin olen kohtalaisen verbaalinen ihminen, mutta mä jotenkin äidinkielikään ei koskaan oikein siellä skolessa hirveästi maistunut. Kuvis, historia, biologia, tämmöiset, siis niin ehkä tämmöiset niin kuin luonnontieteelliset, vai miksi nyt voi sanoa, tai siis, mutta matemaattisesti mä oon ollut ihan paska, ei helvetti, ei siitä koskaan niin kyllä tullut mitään, mutta mikä taas sitten, että mä niinku, muistan, ihmiset, jotka on matemaattisesti lahjakkaita, on hirveän kiinnostavia just sen takia, että kuinka eri tavalla ihmisen mieli voi toimia ja miten eri lailla niinku maailmaa voi nähdä sellaiselta kantilta, jossa on oikeasti tosi matemaattisesti vaikka niinku lahjakas, että jos mennään tämmöiseen niinku sitten korkeakoulu tai tämmöiseen ihan niinku tohtoristasolle, niin se on niin kuin, no, omanlaisia ihmisiä nekin. Mutta et niinku, ja sitten taas just tuossa Laajasalossakin, että sielläkään ei siellä hirveästi sinänsä sen radion tekemisestä silleen opi, koska sitä on aika vaikea opettaa muussa ympäristössä kuin siinä itse varsinaisessa tekemisen ympäristössä. Mutta ehkä siellä saa hyvät niinku eväät siihen, että ei ollut niinku sitten semmoisia ehkä niinku vähän niinku ne omat semmoiset kauniit kiiltokuvalliset ajatukset siitä, että kuinka tässä pamauttaa jonnekin tekemään jotain aivan omaa erityistä musiikkijournalistista ohjelmaa, niin kuin, että fuck no, paikkoja on helvetin vähän. Ja se, että mitä se radio käytännössä on, niin oli sitten niin kuin, ehkä ne oli vähän erilainen kuva, tai siis ehkä niin kuin ne omat haaveet oli niin siellä lapsuusvuosissa, kun kuuntelin paljon radioa, jo niin kuin ennen radiomafiaa, mutta varsinkin kun radiomafia tuli, niin siis sehän niin kuin räjäytti silleen isosti, että kun sitä niin kuin semmoista populaarimusiikkia tuli sitten joka tuutista, ja kun taas musiikki on mulle aina ollut tärkeää, niin sitä kautta se radio sitten tuli, mutta sitten oikeastaan niin kuin vasta sitten sen Laajasalossa mä tajusin, että ai helvetti, että siis mustahan tulee aivan saatana hyvä niin kuin tämmöisen lähetysvirta radion juontaja vielä jonain päivänä, kun mä pystyn päästään irti siitä, että se musiikki, mitä mä soitan, on pihotäyttä paskaa mun mielestä. Mitä sitten? Ei se, niin se on sama työtä ja niin kuin minkä sitten ennen sillä huomasikin joskus, mikä se Anssikaan nauraskeltikin, että tosiaan helvetin raskasta, jos pitäisi vielä niiden juttujen lisäksi keksiä vielä valita nämä biisitkin. Eli luojan kielisen biisit tulee valmiina ja sitten meidän tarvii vaan täyttää ne välit puheella. Silleen, niin kuin, mutta niin, päästään kysymykseen siitä, mitä on varsin koulutuksia tai tuollaista oppinut, niin eipä juuri mitään. Et ehkä enemmän ne on sitten ollut semmoisia kotoa tulleet yleisiä viisauksia tämmöisestä, että kun kätellään, niin katsotaan silmiä, puhutaan ääneen ja hulluja pitää myötäillä. Äitini Rauha hänen muistolleen tapas aina sanoi, että
Hullujen kanssa ei kannata ruveta väittelemään. Ja tämmöisiä, ehkä ne on tommosia juttuja. Milloin sä eka kertaa tajusit, että susta tulee jotain ihan muuta kuin tavallinen duunari? Että sun tie on luovalla alalla äänessä esillä? Silloin mä muistan, kun mä olin siellä tässä porukaupassa duunissa ja jossain kohtaa alkoi niinku tyympiä se homma. Mä ajattelin, että mä oon 25, 26, mitä mä olin, että en mä jaksa olla niinku tässä nyt puotepuksena niinku ikuisesti. Eli mitä mä nyt teen? En mua kiinnosta mikään kauppa, koulu, ei niinku kaupallinen ala. Mä joskus aikoinaan, mä olin vähän ehkä niinku jo silleen hieman niinku eikä en lannistunut silleen aina, mä oon niinku piirtänyt ja ollut silleen niinku jollain tavalla taiteillut bändijuttuja ja tommosia, mutta silloin niinku yläaste ja lukion jälkeen mä kuitenkin hain silloin useampiin taidekouluihin, joihin niinku ei mitään jakoa. Niin oli vähän tullut siitä semmoinen, että se mitä jonnekin taideteolliseen korkeakouluun, vaikka jonnekin graafisen suunnitteluun tai mitä linjaa se olikaan, että se on, että vaikka mä oonkin hyvä piirtämään ja mulla on niinku tietyllä tavalla vahva näkemys, kun mä tein sarjiksi paljon, kun mä olin kirja tälleen, niin se mun, että joku mulla ei kuitenkaan sitä riitä semmoiseen niin yleis semmoiseen niinku taiteellisuuteen kuin mitä sellaista ehkä vaatisi tai näin. Ja sitten mun silloinen puolisoni sanoi, että no, kun sä kuitenkin kuuntelet sitä radioa koko ajan, sä puhut koko ajan siitä, että mitä radioissa näin ja näin. Mä en olisi tajunnut, että miksi sä hakisit opiskella sitä. Ja sitten mä olin niin kuin, kun mä katsoin niitä ihmisiä, ketä siellä niin kuin radiossa juontaa, että ne on jotain semmoisia, niin istuu jonkun tämmöisen olympusvuoren päällä, ne on niin jumalia. Ja me ollaan täällä kuolevaiset. Miten mä voisin liittyä niin näiden ihmisten seuraan? Tämmöinen niin nariseva äänen äänkyttäjä. Silloin vaimo oli sitten, no miksi et sä kokeile? Miksi sä voit tietää, että sä kokeile? No okei. Mä hain 3 kouluun, pääsin yhteen ja siinä aamulla, kun mä sain sen soiton Laajasalosta, se oli keväinen aamu, olisikohan ollut just toukokuun päivä ja mä sain sen soiton ja niin kuin heräsin sen puhelun, mikä numero oli. No täällä on Esa, että tervetuloa opiskelemaan. No niin, okei. Kävin kahvit, menin parvekkeelle, pistin Dropkick Murphysin Caught in a Jar -nimisen kappaleen soimaan ja silloin mä itkin sen pienet onnen kyyneleet ja mä tajusin, että nyt mun elämä muuttuu. No, sit se muuttuu. Mutta silloin mä tajusin sen, että nyt. Että jotain tästä tulee. Vaikka totta kai niin kuin täysin pelottava ja myöskin semmoinen, että mihinkähän mä nyt olen niin lähtenyt. Ja just se, niin kuin tietysti ehkä jälkeenpäin myöskin se pelko siitä, että ei jumalauta, että nyt mä oikeasti pääsen kokeilemaan sitä. Ja mitä jos se onkin pettymys, mitä jos mä epäonnistun, mitä jos, että nyt mun pitää kohdata se, mutta sitten tavallaan se ratkaisu tulikin sitten, no asiat meni niin kuin ne piti mennä. Aamupojat Anssi Honkasen kanssa 9,5 vuotta. Vuoden radiojuontaja. No ei menettyä 9,5 vuotta. Mä olin sitten Energyllä melkein tavallaan 10 vuotta töissä, mutta aamupoikin tehtiin 5 vuotta. Okei. 5 vai 6. Pitkä aika kuitenkin. Joo, kyllä. Oli kyllä 6 vuotta. Ja tosiaan vuoden radiojuontaja 2009, vuoden radio-ohjelma 2010. Vie sut mukaan studioon, niin mitä siellä oikeasti tapahtuu, mikä kuulijalla jää kuulematta? Me voitettiin siis kerran vuoden radiojuontaja palkinto niin kuin yhdessä, siis 2 kertaa vuoden radio-ohjelma. Okei. Joo. Wow. Oliko se 2008 ja sitten 10 ja 12. Eli siis mitä siellä studiossa tapahtuu, siis siellä tapahtuu siis niinku, se mitä ihmiset ei kuule tietenkään, niin se, että niinku, että kun se biisi lähtee soimaan, niin
tuommoista aamuohjelmaa kun tehdään, niin se kuitenkin tapahtuu koko ajan aika paljon kaikenlaista, että ei me siellä niin istuskella musiikkia kuuntelemassa. Et, jos on vaikka joku, että pyydetään ihmisiä soittamaan, niin sitten me aletaan niin käymään niitä puheluita läpi, vasta ihmisen puhelimeen, että pysyy siellä, tai otetaan niitä numeroilla, tai nauhoitetaan se puhelu siinä valmiiksi jo. Ja siis semmoisia niin tietysti, monesti ihmiset aina kyselee edelleenkin, että kuka niin kuin ne jutut niin kirjoitti? Se, että vittu, ihan, että kuka niitä kirjoitti? Me kirjoitettiin. Siis, ja puhun kaikista meidän biiseistä, sketseistä, tämmöisistä jutuista. Semmoinen joku perus, tämmöiset niin kuin speakit, niin ei me juurikaan ikinä mitään. Ei me tarvinnut kirjoittaa silleen hirveästi mitään niin kuin semmoisia perusjuttuja, koska meillä oli niin helvetin hyvä kemia. Ja me oltiin siis molemmat niin kuin helvetin hyviä siinä, mitä me tehtiin. Niin kuin, että se oli niin kuin meille molemmille aika luontaista semmoinen sen formaatin tekeminen ja se semmoinen, että miten se tehdään. Niin ei meidän tarvinnut hirveästi mitään niin kuin semmoista arkisia juttuja niin kai se suunnitellaan ja kirjoittaa niin kuin jokaista, niin kuin, että ylös, että miten mä nyt sanon tästä jostain ajankohtaisesta uutisjutusta jotain, koska se tuli niin kuin luonnostaan, mutta se, niin kuin mikä musta niin radiossa oli niin kuin hauskaa, ehkä jos niin kuin mikä nykyään mä en tiedä, mä en tiedä nykyään, että millä tavalla, onko radiokanavilla esimerkiksi niin tämmöisiä, niin kuin, että ainakin mä muistan Yle X:llä, ainakin oli jossain vaiheessa olisi, että myöskin, niin kuin, että se on niin kuin kamerat studiossa, että ihmiset pystyy katsoa sitä myöskin niin kuin striiminä, niin kuin sitä radion lähetystä. Ja mun mielestä se on musta niin kuin epäkiinnostavaa. Tämä on eri asia, tämmöinen podcast-formaatti, missä me ollaan tässä ja ei ole mitään muita elementtejä, ei ole musiikkia, ei ole mitään muuta kuin vaan tämä puhe, jolloin silloin totta kai se niinku, myöskin tommoinen niinku visuaalinen aspekti on ihan niinku kiinnostava siinä. Mutta minusta radiossa on just hauskaa se, että kun nimenomaan, että kun sä vaan kuulet ja se, että minkälaisia asioita ja tavallaan mielikuvissa voisi maalata sillä audiolla, sillä äänellä, just sen takia, että mehän tehtiin tosi paljon kaikkia semmoisia hyvinkin niin kuin sanotaanko jopa korkealaatuisesti tuotettuja tämmöisiä niin kuin äänituotannolla, siis sketsejä ja muita. Missä jäi se, että kun se Anssi oli helvetin hyvä siis ihan tuossa tuottamishommassa. Musiikkituottaja kuitenkin tehnyt niin kuin jo ennen aamupoikia, niin tehnyt musiikkia ja niin kuin oli todella lahjakas siinä, niin me tehtiin kaikkea tämmöisiä näitä, mitä erilaisempia sketsihahmoja, jotka seikkailisivat vähän missä sun sattuu ja näin, niin siis eihän ihmiset, siis oma äitini luuli, että tämä tämmöinen meidän tänä päivänä ehkä hieman epäkorrekti pizzeria-yrittäjä hahmo, joka soitteli lähetyksen, mutta se ei tajunnut, että se on minä. Se ei tunnistanut mun ääntä siitä. Niin kuin, että on se hullu se yksikin äijä, kun se aina soittelee Ansille. Mitä sä mut se selität? No niin se semmoinen joku semmoinen ulkomailla. Se oli minä. No herra jumala, en minä tajunnut. Ei siinä. Ja siis tämmöisiä yksinkertaisia asioita, vaikka että jos on joku kilpailu. Nykyään se on myöskin jotenkin, että kun ihmisiä ei pyytä soittamaan radio. Et nykyään ihmiset vaan, että laittakaa viestiä studioon WhatsAppia ja sitten niitä luetaan. Sitten vittua, ketä tuollainen kiinnostaa? Se on hauska nimenomaan se, että kun sä sait ihmiset, että jos sulla on joku hyvä aihe, sulla on joku hyvä tarina, sä kerrot itse joku hyvä story, ja sitten niin ja että että jos niin ihmiset on vaikka käynyt samanlaisia juttuja, samanlaisia, ja hengen kanssa soittaa ja kertoo niitä storeja, että me haluttiin nostaa niitä kuuntelijoita niin staroiksi. Että ne kuuntelijathan, ne on ihan samanlaisia. Me ollaan aivan semmoisia pölvästejä, ja ne on ihan samanlaisia pölvästejä kuin me. Ne nauraa samanlaisille jutuille, ja dikkaan samanlaisista, mistä mekin tykätään, niin silloin me halutaan, että ne pääsee niin kuin haippaamaan. Toisin kuin se, että tekisi vaikka silleen, että joku soittaa biisin aikana, kertoo hyvä story, ja sitten se menet, kiitti he soitosta Mika, ja sitten se menet lähetykseen ja kerrot sen jutun omanasi. Näitäkin jotkut tekee. Niin kuin, että nimenomaan se. Ja sitten jotain tämmöisiä, niin vaikka, jos jotain, että no niin, joku kuuntelija kilpailee, okei, pyörätään sitä onnenpyörää täällä näin, ja sitten sieltä tulee sattumanvaraisesti joku
Ei se mitään onnenpyörä se studiossa. Se on vaan äänifaili, jota painetaan tuolla kontrollepäristä kuuluu. Niinku. Mutta ei kukaan, niinku, ihmiset niinku kyseenalaista sekuntiikaan, kun se on, niinku, se tulee se audio sieltä ja se juontaja täällä nyt kertoo, että täällä nyt pyörätään tämmöistä onnenpyörää. Totta kai sitten meidän jutut lähti välillä niin överiksi, niin nyt ihmiset mutta siis se pointti on se, että se maalataan niitä mielikuvia, semmoisia niinku audiomaisemia. Joo, niin. En muista edelleen, mikä oli kysymys. Joo, eli että mitä siellä just tapahtuu ja mitä jää kuulematta. Niin, just näin. Niin, kyllä, joo, mutta kyllä sitä aika paljon kyllä. Ja tuli kuultavaksikin kyllä. Kaikkea me paljon kyllä sensuroitu. Eikä niinku sensuroida nykyaikaan hirveästi. Mikä teki teidän kemiasta Anssin kanssa sellaisen, että siitä tuli Suomen rakastetuin aamuohjelma? Varmaan se, että me oltiin tarpeeksi samanlaisia, tarpeeksi erilaisia. Me oltiin niinku erilaisista taustoista, erilaisista niinku, vähän niinku erilaisista maailmoista, mutta sitten me oltiin niinku meillä oli samanlainen se semmoinen palo ja hinku tehdä sitä radioa. Meillä oli molemmilla hirveä niinku kunnianhimo ja vaan semmoinen niinku aito niinku rakkaus sitä lajia, sitä välinettä kohtaan ja sitten taas niinku tuommoisen niinku radiohuumorin suhteen, niin meillä oli hyvin samanlaiset niinku vaikutteet. Me molemmat oltiin tykätty niinku alivaltiosihteeristä ja muutamista muista, mitä oli niinku Yle X tai Radio Mafialla Yle X tämmöisiä lauantai ja sunnuntai tämmöistä aamupäivien tämmöisiä niinku tuotettuja musiikkiohjelmia ja että kaikki kummelit ja tämmöiset. Ja semmoinen, että meillä oli siinä mielessä me oltiin hyvin samanlaisia, semmoinen niinku, jotenkin semmoinen niinku, että meidän temperamentit silleen toimi niinku hyvin, helvetin hyvin yhteen. Että se oli, mun mielestä oli just nimenomaan, että se syntyi se, niinku se nimenomaan siitä tasapainosta, että me joutui niinku, että jos kaksi meikäläistä, niin vittu sitä nyt jaksaisi kuunnella. Jos karmeeta. Niinku. Oliko teillä tosiaan semmoinen hetki, että te tiesitte, että nyt tämä toimii? Se oli oikeastaan heti ekan kerran jälkeen, kun me tehtiin. Me päädyttiin vielä silleen, että se oli vähän sellainen vahinkotilanne, että yhtäkkiä niin kuin huomattiin, että siinä oli mä olin silloin vielä niin mä tein vaan niin kuin uutisia siinä aamussa ja siinä oli eri porukka tai eri tyypit juontamasta aamuun. He olivat niin kuin lomalla ja mun oli tarkoitus juontaa yhden toisen henkilön kanssa sitten siinä niin kuin pari viikkoa kahdestaan. Tämä henkilö, joka siis oli jo vähän pidempään ollut, mutta sitten hän olikin lähtenyt siinä joku viikko pari, sitten vaihtanut firmaa. Ja sitten oli yhtäkkiä vähän unohtunut se, että ai niin jumalauta, että muuta, että tuossa on tuo yksi lomituskausi tulossa, että kenen kanssa tuo Renne nyt tekisi sitten. Ja Anssi oli siinä vaiheessa sitten Energyllä ollut siinä niin iltapäivässä tehnyt tämmöinen niin tuottajahommeli ja ollut siinä vähän jeesailemassa silloista iltapäiväjuontajaa. Ja sitten mulle niin vähän ehdotettiin, että tässä olisi nyt tässä kaksi eri kundia, että kumman kanssa haluaisit tehdä näistä. Mä sanoin, Anssin kanssa. Ei mä oltu silleen niin hyvä, kun sä vaihtaisi montaa sanaa niin kuin sitä ennen. Kuitenkin hän oli niin teki iltapäivää ja mä olin aamuisin se, ei ihan hirveästi niin silleen nähty. Tai, niin kuin, ja muutenkin ehkä siihen aikaan vähän sitä ennen, niin sanotaanko, että siinä firmassa oli aika niin kuin, vähän huono ilmapiiri, joka sitten myöskin, että ei niin kuin, itselläkään ehkä ole semmoinen kauhean, niin pysyi aina siinä hyvin siinä omassa tiimissä, mutta sitten se ilmapiiri lähtikin aivan erilaiseen suuntaan sitten jo pian siitä jälkeen, mutta niin eka kerta me siis niin kuin, oikeastaan silleen, että siinä ensimmäinen lähetys, mitä me tehtiin, ja me niin kuin tultiin töihin ja siinä vähän tuumailtiin, että mitä nyt puhutaan tänään, ja sitten mentiin studioon, ja sitten mä sanoin Anssille ennen sitä ekas spiikkiä, että hei, sano tuon ekas spiikkiä, että tämä on Energy kesäpojat. Sano tuon kesäpojat. Okei, sitten ja näin, ja sitten seuraava mun sanoin, muistetaan se on se kesäpojat. Ja sitten tuli, me tuli kesäpojat, ja sitten kesäpojat päätettiin pitää, niin sitten se vaihtui niin kuin aamupojiksi. Mä muistan, aamupojat oli aluksi aivan vitun tyhmä nimi. Ja mä ei mitään, tämä on niin tyhmä kuulla, että kesäpojat on hyvä nimi, aamupojat, voi mitään. Mutta sitten, no ei me keksitty parempaakaan. Ja siitä pidettiin kiinni, ja kyllä siihen sitten niin muutamassa vuodessa tottu. Mutta silleen, se oli niin kuin, sen huomasi heti ekoista
ei kun liuut meni ekan kerran ylös ja me alettiin puhua, niin se, me oltiin molemmat sen lähetyksen jälkeen. Ja me olemme se puhuttu joskus jälkeenpäin monestikin, että me oltiin molemmat vähän sellainen, vittu, nyt oli muuten, nyt oli makea. Eikä kummalla ollut mitään hirveästikään kokemusta siinä kohtaa. Ja mä olin se oli kesäkuuta 2007 ja mä olin aloittanut Energyllä syyskuussa edellisenä vuotena ja mulla oli toki jonkun verran siinä sitä, että mä olin ollut jonkun verran on air myös totta kai, mutta sitten kuitenkin hyvin puhtaalta niin itsellistä pöydät lähdettiin tekemään, niin se oli kyllä nasta fiilis. Ja toimikin. Muista loppuun asti meillä toimii homma hyvin. Et siinä mielessä oli hyvä, että se loppui silloin kun loppui, koska silloin me lopetettiin myöskin itseemme kanssa huipulla ja hyvässä paikassa. Et silleen se oli jees. Oliko se tosiaan sun oma päätös vai pakotettiinko sut sit veke siitä? Ja... Siis joo, sitten Anssi lähti ensin itse, se muutama vuotta aikaisemmin. Ja sitten sitten mä tein siinä mä tein siellä iltaa ja tämmöistä. Ja sitten silloin kun mä tänne uudelle organisaatioon niin organisoitiin, niin kyllä mä sain ihan lähteä, että ei ole oma päätös. Mutta helvetin hyvä. Mietin sitä, että vittu, että jos mä en ole saanut kenkää sieltä, niin olisi jäänyt roikkuu sinne joskin johonkin iltavuoroon vaan spiikkailla jotain biisejä, tekemään jotain mikä mun mielestä oli aivan taas sitten yhden tekevää sen jälkeen, mitä me oltiin tehty vähän aikaa sitten, niin mä en olisi ikinä ehkä päätynyt tekemään vaikka aloittaa sitä omaa podcastia ja aloittaa Teemun kanssa podcastia ja näin, ja silloin mä en olisi tässä tilanteessa, missä mä oon nyt, eli että pystyy elättämään itsensä tekemällä täysin sitä, mikä on itsessäkin vaan, ja on se siinäkin, niissäkin potkuissa oli jonkunlainen siunaus piilotettu. Mitä sä sitten menetit, kun se mikrofoni sammui? Kyllä siinä menetin sen tietynlaisen semmoisen, se on semmoinen, kuitenkin kun sä oot tottunut siihen, että sulla on sellainen outletti tai tämmöinen tapa, millä sä voit ilmaista itseäsi, tuottaa tai siis että mä mietin sitä, että kun mullakin on ja selkeästikin, että sen takia mä oon aina ollut jollakin tavalla taiteilija, että mä oon piirtänyt tai mä oon tehnyt bändijuttuja tai jotain, koska on joku tarve jotain okseta tähän maailmaan. Jotain, on se sitten jotain provokaatiota tai on se jotain oikeita syvällistä näkemystä tai on se jotain huumoria, viihdettä, niin jotain mä haluan koko ajan. Tai siis se, että mä haluan olla esillä, se on se, että mä en kaipaa mitään julkisuutta tai vaan semmoista, mä kaipaan sitä, että mä saan sen tunteen, että mä luon jotain. Vaikka se olisi vaan pitäisi 1,5 tuntia paskapuhetta viikossa, mutta pitää sitä paskaakin joku luoda. Sitten kun se mikki meni kiinni, niin kyllä se aluksi oli se, että tai sitten mä sanoin Anssillekin aina, että mä joka päivä myöskään sanoin, että hei, että vedetään tänään täysiä, koska ihan just noin huomaa, että me ollaan ihan täysin huijareita ja me saadaan kenkää, niin vedetään tänäänkin täysiä, aina vedettiin. Mutta sitten tavallaan jotenkin se, että mä ajattelin se, että mä pidän kiinni kyllä siitä niistä hyvistä asioista, mitä mä oon saanut sen Energyllä, koska sen jälkeen, kun mä täältä saan lähteä, niin mua kyllä palkkaa enää kukaan. Ja sitten kun mä sain sieltä lähteä, ja sitten mua ei oikeasti palkannut kukaan, ei kukaan ollut kiinnostunut, ei vittu, ei puhelin, ei pilahtanut, niin kyllä mä sitten huomasin jossain kohtaa, että kyllä tämä vähän kirpas. Kyllä tämä vähän ikävä tuntuu, vaikka mä tavallaan olin ajatellut, että ei tietenkään kukaan soita, mutta se ei oikeasti kukaan soittanut. Ei mihinkään, niin mutta onko mä, että näinkö
semmoinen pieni hetki, ehkä noin vuorokausi, kun sä tunnet, että olisi mä oikeasti ihan paska, olisi mä ihan paska tuossa koko sen. Oli vaan joku semmoinen pikku säälin kantamoinen, miksi niinku just siinä ajassa mä nyt sain tehdä ja mä oon oikeasti ihan paska. No sitten totta kai se nyt meni ohi, että just mä en ole. Sanotaan, että olen ollut hyvän aikaan joka paikassa, että pääsin tekemään radioa just semmoiseen ajanjaksoon, kun tavallaan se radiogeimi oli semmoinen, että sai tehdä aika helvetin vapaalla kädellä. Me tehtiin juttuja. Me aika paljon me niin mieluummin pyydettiin anteeksi, kun pyydettiin lupaa. Niin kuin, ei me niin hirveästi varmistella, että minkälaista soopaa me sinne niin tuuttiin, työnnettiin. Ja sitten samaan aikaan, niin kuin, että just sopivaan hetkeen alkoi tämä podcast-homma pikkusen niin nousee tuossa just 2016 siinä niin kuin 17, koska mä sitten rupesin sitä niin kuin tekemään vähän aktiivisemmin sitä omaa juttua. Ja sitten me otettiin tekemään Teemun kanssa, otetaan yhdet hommaa 2019-2020 vaihteessa. Ja sitten tuli korona, jolloin yhtäkkiä kaikki kuuntelee podcasteja. Ja satuttiin, silloin me vielä saatiin just siihen hetkeen me saatiin vielä erittäin niin kuin hyvä yhteistyökumppani, jonka ansiosta se mahdollisti sen, että pystyy rupeamaan tekemään sitä täyspäiväisesti, niin kyllä se niin on oltu niin kuitenkin myöskin niin kuin oikeassa paikassa, oikeaan aikaan. Totta kai niin kuin, en mä sano, että se on pelkkää onnea, niin kuin, että moni ihminen voi olla oikeassa paikassa, oikeaan aikaan, tai että sä voit niin kuin olla ikään kuin siinä niin kuin hakata sillä niin kuin mailla jäätä ja saat sen syötön siihen lapaan, mutta teet sen maalin siinä. Niin se on niin kuin sit se, sitä ei moni tee. Moni saa sen kiekon mailaa, mutta harva tekee sitä maalia. Ja itsekin ehkä joskus ollut vähän, niin aika paljon vähätellyt vähän itsekin välistä itseästä. Mä oon sattunut olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan soittanut. Vaikka just Energy duunikin, mä satuin soittamaan just oikealla hetkellä oikealle ihmiselle. Niin kuin, ja pääsin vielä niin kuin vielä silleen niin kuin, ikään kuin sivukaistalta vielä kokeilee sitä paikkaa, mikä silloin oli auki jo vähän, niin kuin siinä oli jo 2 ihmisen välillä mietitty, kumpi otetaan siihen, ja mä pääsinkin siihen. Mutta jälleen, vaikka mä sain sen paikan, mutta olisi ollut ihan paska, niin eihän siellä, niin kuin, että kun tuuri voi käydä, mutta silloin on se, että sitten se lopulta se ratkaisee se, että osaat käyttää sen tilanteen. Kyllä. Te levytitte myös musiikkia Anssin kanssa, radiohitit 2009, mutta sä oot tehnyt muutakin musaa. Mistä sun tuotoksesta saat kaikista ylpein ja mikä luomistarina sillä on? Se on kyllä vaikea. No tietysti, koska tavallaan jo aamupojat oli, meillä oli toinenkin levyllinen biisejä, mutta sitten jotenkin se, siitä alkoikin olla jo sen verran maailma jo mennyt eteenpäin, että ei ehkä enää fyysisen levyn tekeminen oikeasti ole mikään hyvä idea. Mutta siinä on kyllä tavallaan semmoinen niin kuin suomalaisen huumorin musiikin historiassa, se on kyllä omanlaisensa teos kyllä sekin levy, niin kuin siinä, että se on kuitenkin hyvin tehty. Ja on niin kuin ihan tuotannollisesti, että siitä niin kuin Anssille valtava hatunnosto ihan siitä niin kuin tuotantoarvosta, tai se tuotannosta itsestään, että se on tosi hyvä levy, mutta sitten taas, niin kun vertaan noita niin omiin bändin juttuja, tämmöisiä punkkibändejä, hardcore ja punk rock orkestereita, niin on aika eri asia sitten taas, että kun se on tästä semmoista musiikkia, mikä on ollut aina semmoista niinku underground juttua ja joka ei niinku oikein silleen olisi tarkoitettukaan mitenkään millekään valtavirralle aukeavaksi asiaksi. Vaikea sanoa, en mä oikein sanoa, mistä mä oon kaikkein ylpein. Mä en oikein pysty laittaa niinku lapsiani suosittuusjärjestykseen. Niinku, no. Sä lauloit punk-yhtyettä Wrongdoersissa, mutta erosit, kun se yhdistettiin mediassa uusnatseihin. No, mä nyt vittu mitään eroa. Se oli ihan joke juttu silleen sen takia, niinku, että sitten tuli niin naurettava kohu siis siitä, että meidän rumpalilla oli jotain kytköksiä jo niinku, ja sitten niinku, niin sitten me vaan sovittiin, että mä nyt vaan läpällä sanon, että mä oon eronnut siitä. Pidettiin muutama kuukausi taukoa ja jatkettiin vaan keikkailua, kukaan enää vittu valittu hommassa. Okei, että se meni sillään sitten. Joo, siis se oli niinku jotenkin ihan vittu. Mutta sekin on sellainen asia, että siitä ihmiset vieläkin jotenkin niinku jaksaa kaiken maailman niinku
ihme takkutukat niin vinkuu vieläkin siitä, että natsi sitä, natsi tätä. Mikä, siihen te perustatte maailmankuvan ja käsityksen ihmisistä jokin lehtijuttu, josta on vuodelta 2009. Ja jossa mun ainoa kytkös niin sanottuihin natseihin on se, että mun bändissä on soittanut kundi, joka on soittanut myös bändissä, jossa on sitten taas tyyppejä, jotka ei ole ehkä niin poliittisesti korrekti. No jokaisella on tietysti oma moraalinsa ja maailmankuvansa, ja se on hienoa, jos on jos on niin pumpulis elänyt, että voi ikään kuin tehdä niin jyrkkiä moraalisia kannantoja koko ajan maailmasta, että minä tiedän, mikä on oikein, mikä on väärin, ja minun omat tekoni ja minun omat toimeni, minun omat mitkään asiat ei ole millään tavalla ristiriidassa niin kuin oikean ja hyvän kanssa. Minun omat tekoni eivät koskaan niin kuin mene ristiin sen kanssa, mitä mä saan. No, hienoa, jos se elää tämmöistä elämää, niin se on musta hienoa. Ja onnea tällaiselle ihmiselle, mutta joo, onhan sekin niin. Mutta tosiaan ne väitteet siis piti paikkansa, eli ei ollut median keksimää. No siis, mitä se opetti sulle ylipäätänsä? Siis piti paikkansa, että joo, kyllä. Joo. Mutta se oikeastaan opetti mulle sen, että ei pidä lähteä mihinkään vitun anteeksi pyytelemiseen tai siihen semmoisen niin julkisen mielipiteen perään, sen hakemisen perään. Siinä ehkä vähän saatoin niin just vähän ottaa pakkia, mutta en mä yleensä niin oikein koskaan osannut. Et mun mielestä on vitun typerää pyydellä anteeksi jotain asiaa, joka kuitenkaan niin kuin on, no joo, tavallaan pitää, mutta siis mun mielestä on niin kuin kontekstista täysin irrotettu asia, niin kuin sanoo mua vittu millään tavalla poliittiseksi niin kuin suuntaan tai toiseen. Niin mutta että opin siinä sen, että ei ikinä pidä lähteä pyytelemään anteeksi eikä selittelemään. Niin kuin, mitä mulla on selitystä velkaa kenellekään. Joku ihminen, siis, ja siis silloin oli kyllä nastaa huomata se, että kuinka paljon, vaikka mä sain palautetta silloin ihmisiltä, niin kuin kaikenlaisilta ihmisiltä, ja myöskin niin kuin ihan uskontoon ja rotuun katsomatta, että hei, mä oon kuunnellut aamupoikia nyt monta vuotta, että sä oot tollainen ihminen, mitä nämä niin nyt yrittää lehdet väittää. Mä tiedän, että sä et ole tollainen. Nimenomaan, koska mä en ole. Kyllä. Niin se on helppo sanoa, että joo, mä luin lehdestä näin. Okei, no sit se on varmaan totta. Sillä, että jos et tarvitse siihen mitään muuta todisteita, että kun lehdessä luki, niin sit se varmaan on totta. Eihän sama mitä siellä luki tai ihan sama, onko se mitään perusteluita, ihan sama, jos sä tiedät sä sitä ihmistä, oot sä just vaikka kuunnellut sen puheita, sen tekemisiä, osoittaako mikään siinä mitään semmoista todisteita siihen suuntaan? Ei. No, mutta mitä silloin on väliin? Mutta niin, sen mä opin siitä, että joo, että ei pidä lähteä todellakaan selittelemään, ja sitten mä opin sen, että ei ikinä pidä aliarvioida, kuinka tyhmiä ihmiset on, mutta ei ikinä pidä myöskään aliarvioida siitä, kuinka fiksuja ihmiset. Sä oot näytellyt pääroolissa Rendelissä, sivuroolissa Täydellisessä joulussa. Miten sä päädyit näyttelemään? Toi on aikamoinen hyppy lavoilta ja radiosta. No joo, siis Rendeli on tavallaan Suomen ensimmäinen supersankari-elokuva, mikä tuossa 2017, kun se tuli sulta teatteriin lopulta. Kuvattiin siinä 2015, muistaakseni, joo. Niin oikeastaan sitä kautta, että mä törmäsin jossain tämmöisen pikkujuttuun siitä, että nyt on Mikkelissä on tämmöinen mainostoimisto, Hefe, kun Jesse Haaja on tekemässä Suomen ensimmäistä supersankari-elokuvaa, ja sitten mä menin seuraamaan heidän Facebook-tiliään, ja sieltä tuli sitten viestiä, Jesse ja kumppanit sattuu olemaan myöskin niin tästä aamupoikien kuuntelijoita, ja oli ihan fiiliksessä siinä, ja mä sanoin, että ei mitään, että helvetin kiinnostava juttu, että sitten kun teillä on jotain, niin, esittää tästä niin jotain ihan konkreettista, että proggis lähtee vähän niin eteenpäin, niin laita koodi, niin otetaan teidät vieraaksi niin puhumaan tästä jutusta. Ja
näin kävikin sitten ja kulit tuli vieraaksi ja meille sitten kutsuttiin Anssin kanssa hänet niin mukaan tämmöiseen just kuin proof of concept, tämmöiseen semmoinen niin pikku lyhäriin, mitä niin kuin millä tuommoiset pikku indie-elokuvat niin hakee rahoitusta. Et kuvataan sen pieni muutaman minuutin juttu, missä on vähän actionia ja niin kuin esitellään sitä hahmoa ja visuaalista maailmaa ja näin. Ja meille pyydettiin siihen semmoisia kuin pikku roistoiksi ottamaan turpaan tältä päähenkilöltä ja me ei päästy siihen paikalle kuitenkaan, se oli se viikonloppu jotenkin sitten ei natsannutkaan, no mutta se oli muutenkin mennyt vähän fiaskoksi koko homma ja he kuvasivat sitten uuden tämmöisen proof of concept pätkän, mihin mut pyydettiin sitten uudestaan mukaan, mä menin siihen ja sitten siinä siellä sitten tämä ohjaaja ja sitten sanoi, että hei että mä tietysti mietin, mitä mä kertoisin sulle, mutta mulla on sulle rooli tässä leffassa. No, millainen rooli? Mä ajattelin, että voiko ihan pikku tommoinen. No, se olisi toisin tää toinen pääpahiksi. Vittu sopii. Tää helvetissä. Joo, niin, että kyllä me sitten ihan maksetaankin ja näin, mutta mä mietin, että no helvetin hyvä, koska mä olisin varmaan suostunut tekemään se ilmaiseskin, niin kuin mä olin niin fiilikäs. Mutta joo, se oli kyllä tosi makea kokemus ja itse asiassa just toista törmäsin tuossa yhteen suomalaiseen elokuvaohjaaja, joka on tehnyt ihan menestyksekkäitä ohjauksia tässä viime vuosina, niin hän osoittautui suureksi Render-faniksi ja fiilisteli, että siinä on erittäin hyvä, aivan aliarvostettu elokuva. Ja mun mielestä siinä on ihan, se on visuaalisesti hieno elokuva, joka vähän, no, se on niin kuin, kyllä, on se omanlaisessa hieno teos. Ja sitten on sitten tämä, mikä oli tämä jouluhomma, niin siinä mä vilahdan vaan niin kuin joku 2 sekuntia, että se nyt oli vaan semmoinen just tämmöinen maatinen cameo-tyyppinen. Niin kuin, se nyt oli. Mutta siinä mä päädyin sitä itse asiassa Chris Gummerus, joka näytteli sen Renderis pääosaa, niin hän oli yhtenä kirjoittajana muistaakseni siinä jouluhommene. Joo, mikä se nyt oli? Täydellinen joulu. Täydellinen joulu, niin oli. Missä taiteen muodossa sä koet olevas eniten oma itsesi tai omassa elementissäsi? Kyllä mä jotenkin varmaan sanoisin, että jos niin kuin sallitaan tällainen ajatus, että tämmöinen jonkunlainen tai tämmöinen puheen tuottaminen, puhesisällön viihdyttävän ja ajatuksia herättävän puheen suotaminen on jonkunlainen taiteen muoto, niin kyllä mä ajattelen, että se on se, missä mä oon niin kuin kuitenkin eniten tässä nyt viime aikoina kynsiäni hionut. Niin. Mutta kyllä mä niin kuin siis esimerkiksi niin kuin bändihommiinkin, kyllä mä tykkäsin siis niin kuin, esimerkiksi että siitä niin kuin lavalla olemisesta ja semmoista tietynlaisesta siitä niin kuin yleisön kanssa vuorovaikuttamisesta ja just sen takia mun mielestä on kiva niin kuin nämä podcastit jutut on, että no vaikka esimerkiksi just tämmöiset vierailut on tosi kivoja, pääsee niin kuin juttelemaan erilaisten ihmisten kanssa tai uusien kasvojen kanssa ja just sen takia mä tein pitkään sitä omaa Renne Korppila-podcastia, missä mulla oli niin kuin siis oli niin kuin aina eri vieraita ja todella niin kuin monenlaisia ihmisiä monilta elämän osa-alueilta. Ja jos et mua niinku kiinnostaa niin monenlaiset ihmiset ja niiden monenlaiset tarinat. Ja sitten tietysti taas niin kuin toi Teemun kanssa tämä otetaan yhden, niin siinä tietysti se on taas enemmän tämmöistä niin kuin meidän kahden välistä tämmöistä niin kuin pikku psykoosia möyhennystä, että niin kuin siinä on niin monia eri aspekteja ja monia eri tavallaan tapoja tehdä sitä. Niin joo. Sä oot elänyt julkisuudessa yli 15 vuotta. Mikä on se hinta, minkä julkisuus on sulta ottanut, koska ulospäin kaikki tietty vaikuttaa täydelliseltä? No siis oikeastaan mikä se on ottanut se tietty semmoinen, ja mäkin kuitenkin olen vielä niin pienen tason niin kuin julkisuuden henkilö, mutta kuitenkin, että se tietynä niin kuin yksityisyyden suoja on. Totta kai se on mennyt. Ja se, että kuinka että kaikki semmoiset niinku ikävimmät jutut, mitä julkisuudesta on jäänyt, niin on semmoisia, missä on tavallaan kokeet sitä oma yksityisyys on niinku viety ja myöskin semmoista niinku, että semmoista mun omaa ehkä niinku hyvämielisyyttä ja niinku vilpittömyyttä on aika käytetty väärin. Niin ehkä ne on semmoisia. Se yksityisyys tai se
semmoinen niinku, miten se, ja mitä sitten, niinku, mikä mä huomannut sen, että jossain vaiheessa varsinkin ehkä, niinku, just varsinkin niinku Energy-aikoina, kun aamupaat tulee kaikkein kuuminta hottia, ja semmoinen, vähän semmoinen, niinku, että kun se alkoi käydä niinku, silleen, niinku, jotenkin kummalliseksi, että kuinka alttiita, tai kuinka jotenkin niin kuin, vaikka miten jotkut ihmiset, miten se sanoisi tälleen, niin kuin, että se on niin kauhean karkeasti ilmaistu, että kuinka helposti ja hävyttömästi ihmiset heittäytyy sun käsivarsille tarjoamaan omaa lihallista kehoa, niin se vähän tulee sieltä oikeasti, että niin, vähän semmoinen, että joutuu oikeasti vähän miettimään itse omassa päässä, että muista, kaikki naiset eivät ole tällaisia, vaikka jotkut, että onkin, että yhtäkkiä, että vielä niin kuin hetki sitten mistä se yökerhossa, niin silleen, että eikä nyt tarkoita sitä, että mä nyt olisi niin kuin mitenkään niinku epämiellyttävän näköinen mies ollut koskaan. Nuorena oikeasti ihan hyvänkin näköinen. Mutta siis silleen, että vaan se, että miten paljon se muuttaa ihmisten päässä sitä, että toi on julkis, niin nyt mä haluaisin nussia sitä. Silleen, viikko sitten sä pitäisi sanoa moi. Nyt sä tiedät, että mä oon jossain vitun radiossa, niin sä oot niinku perse pystyssä. Fuck out of here. Tuli. Ensin yritin sanoa sitäkin niin kauniisti, mutta en sitten kuitenkaan saanut sitä kertaa. Mutta sitten niin, se ehkä semmoinen, mikä vähän niin kuin just tuli semmoinen, niin kuin, että pitää vähän niin kuin muistuttaa itteensä, että kuitenkin se on kuitenkin hirveän pieni osa ihmisiä ja just semmoinen, vähän sellainen niin kuin semmoinen, että jossain kohtaa olisi joutunut silleen olemaan, että muistuttaa itseään, että älä kyynisty, äläkä katkeroidu, koska silloin elämästä tulee helvetin määrässä. Että ikinä ei voi, kuitenkin aina täytyy niin kuin, mä ajattelen näin, että jos niin kuin kaikenlaiset hyväksikäyttäjät ja hyötyylijät ja kusipäät ja tämmöiset, että jos sä muutut niiden kaltaiseksi, niin silloin ne voittaa. Et mieluummin niin kuin, pitää säilyttää se tietynlainen niinku viattomuus elämässä. Mut niinku, ja varsinkin kun on katsonut vierestä niinku joidenkin muiden ystävien, jotka nauttii niinku selkeästi vaikka vähän korkeamman määrän julkisuutta Suomessa, niin silloin se vasta huomaakin, että voi jumalauta, että niinku, että jos itsestä on tuntunut joskus vähän, että kylläpä nyt on taas riittää tätä moikkaajaa, niin sitten kun on jonkun seurassa, jolla se on niin kuin potenssi 100, niin ei se ihme, että se voi tehdä joillekin ihmisten päälle niin kuin aika pahaa. Joo. Mutta niin. Mutta onneksi tietysti mullekin, että mä oon kuitenkin sen verran kuitenkin ollut jo aikuinen mies, kun tavallaan kun se on, mä oon kuitenkin 30 täyttänyt siinä vuonna, kun mä oon mennyt Eletsälle töihin. Elikkä mä väitän, että se on jeesannut siinä, että mä oon kuitenkin ollut ihan niin kuin suht kokonainen, jollakin tavalla ihan niin kuin aikuinen ihminen ennen sitä. Ja mulla on, niin kuin, on jonkunlainen, on ollut oma ystäväpiiri, identiteetti ja näin. Että ei ole samalla tavalla ehkä päässyt silleen niin kuin, ikinä niin kuin hörskähtämään niin kuin kusikasettiin, niin kuin voisi ehkä nuoremmalla ihmisellekään. Sä sait 2021 ehdollisen vankeustuomion, 3 pahoinpitelyä ja huumausainerikos. Yksi tilanne liittyy siihen, kun joku tönäs sun silloista vaimoa. Mikä elämäntilanne ajoi sut niin pimeäseen paikkaan ja miten sä koet, että pääsit siitä eteenpäin? No, ei se missä pimeässä paikassa ollut. Siis oltiin niin kuin jos baarissa, jota katsoi keikkaa. Sitten se oli ollut pihalla joku tappelu, johon silloinen vaimo oli mennyt väliin. Ja sitten tämä yksi tyyppi oli heitti hänet katuun ja joku tulee niinku hakemaan herenneet, että se rouvas on tullut tappelusta tuolla pihalla. Ja mä näen, totta kai sen kohta, kun mä näen, että mun puoliso lyödään katuun, niin sitä mä en niinku kadun sekuntiinkaan. Niinku, luin kiitos sen kaverille, ei käynyt sen pahimmalla, löi se tuopin päähän ja olisin lyönyt paljon enemmänkin, jos olisi joskus pakoon kuin pikku hiirulainen, mutta niin siinä mulla ei ole mitään kaduttavaa. Ja sitten
toinen tämmöinen ja Helsingin jalkapallo paikallisotteluun liittynyt pikku kannattaja nahistelu, niin siinäkään ei niin kuin äänes niin sanotut uhrithan ei itse vaatinut tapauksessa mitään. Ja se oli niin kuin syyttäjä, nyt halusi tehdä sitä joku esimerkin. Siinä kun sitä oikein katsottiin niin kuin frame, sitä valvontakamerakuvaa, niin siinä kyseisessä tappelussa mä en osunut yhtään kehenkään. Niin kuin, tuomio 3 pahoinpitelystä, jossa yhdessä mä osuin jotain ihmistä johonkin. Niin on se nyt vähän niin kuin, no mutta ei siinä, mitä sitten? Niin kuin mä sanoinkin joskus, että että tässäkin on tämmöinen asia just, että niin kuin jotenkin semmoinen, että jotenkin, että ikään kuin mä olisin jonkun helvetin anteeksi pyydän velkaa niin kuin maailmalla. Mä sanoin siinä yhdessä meidän jaksossa siitä, että no, että totta kai mulla on niin tullut itteni tyhmäksi, että mä oon mennyt tekemään niin tollaset, aikuinen mies vittu juoksee, siellä aikuiset miehet juoksee pikku huppelissa tappelemaan aikuisten miesten kanssa jossain niin kuin keskellä katua. Niin kuin, aivan vitun tyhmää. Totta kai. Niin kuin, totta kai mä sen tiedostan, mutta se oli siinä hetkessä tapahtunut hölmöys, oliko se käynyt mitään kenellekään pahasti, totta kai mua hävettää se. Mutta niin jokainen, joka nyt on mun juttuja kuunnellut ja sitä mun tekemään sisältöä seurannut, niin ei varmaan tule minä yllärinä, että mulla nyt saattaa sattua tapahtua vähän kaikenlaista silloin tällöin, että oho, oi että, oli vähän juhlimassa. Kauhistus sentään. No mutta totta kai mä ymmärrän, että siellä on kuitenkin ihmiset, jotka kotona kauhisteli, niin hehän eivät ole itse ikinä koskaan juhlineet, niin niin totta kai se näyttäytyy kauhealta heille. Kun ei ole ikinä ollut juhlimassa, eikä koskaan ei ole missään ei ole kavereiden kesken mikään hölmö idea tuntunut yhtäkkiä vitun hyvältä siinä hetkessä. Kun itse on elänyt täydellisen elämän, niin kyllä mä ymmärrän, että se näyttää oudolta silloin, että kun joku ei ole täydellinen. Mutta silleen, että joo, pimeä paikka, höpö. Tänä päivänä sä oot kuntosaliohjaaja, teet valmennusta. En, mutta en nyt enää pitkäaikaisesti. Mä nyt jeesaan semmosia ihmisiä, ketkä on frendejä ja joo, mutta en mä ole mikään. Siis toi on jännä juttu, että mitä toi vitun kuntosalin valmentaja juttu on siellä aina, kun googlaa mun nimen, niin se varmaan tulee ennen radiojuontaja, kun niin, näitä mediataloja vituttaa niin paljon, että mä oon vieläkin olemassa, mutta enhän mä siis mä kävin semmoisen Fitfarmin PT-kurssin joskus, oli kyllä helvetin hyvä kurssi, ja siis silleen kyllä olen, siis pätevä sitä, tai omasta mielestäni ihan kohtaisen pätevä sitä tekemään, mutta en mä silleen saanut siitä oikein mitään. Niin. Ja tosiaan. Mutta sä olikin totta kai treenannut jo edelleen suht säännöllisesti ja on muuten niin kuin tuossa siinä lajitoiminnassa ollut kyllä mukana. Mutta oot juontanut Patch Housea, niin mikä ero on siinä, että myyt itseäsi julkisuuden henkilönä vs. siinä, että autat ihmistä muuttamaan kroppaansa ja elämäänsä? Kumpi antaa enemmän? Kyllä esimerkiksi olisikin se, että niin kuin sanottu, että kuitenkin tässä kun on niin kuin muutamia ihmisiä niin kuin jeesannut ihan silleen, ei niinkään edes niin kuin semmoisena niin kuin maksullisena PT-palona, vaan niin kuin ystävänä ja treenikaverina, niin kyllä se, kun sä näet, että ihminen, joka vaikka on niin kuin lähtenyt siinä hetkessä, kun on tutustuttu, niin lähtenyt vähän henkisesti pikkusen huonosta paikasta ja aika niin kuin, että on ollut selkeä niin kuin pohjakosketus, mutta sitten löytää niin kuin siitä niin kuin treenaamisesta ja niin kuin varsinkin yhdessä treenaamisesta sellaista niin kuin löytyy kipinä ja sitten kun näkee jumalauta, että nyt jätkä on niin kuin jumalauta isompi kaappi kuin minä, niin kyllä sitten tulee semmoinen helvetin hyvä fiilis, että jumalauta, että mä oon niin kuin jollain tavalla osani on antanut tolle, vaikka totta kai itsestähän se lähtee. Itse ihminen se työ tekee, ne painot nostelee ja ruuat syö ja unensa nukkuu, mutta että kuitenkin se, että voi niin kuin katsoa, että no, että ainakin mä oon antanut tuohon jotain ja pystyn niin kuin vaikuttaa sille positiivisesti, niin onhan se niin kuin ihan eri fiilis. Eri fiilis. Sitten taas niin kuin, niin joku tuollainen ohjelman juontaminen, niin se on viihdettä ja viihde on tärkeää, mutta et, niin, se kuitenkin tämmöiset taas just joku ehkä tuommoinen ohjelma, mihin mut on palkattu, niin se on niinku, se on vähän eri asia kuin sitten taas nämä niinku omat jutut, mitä niinku tekee niinku ihan
omana itsenään itselleen, niin se on eri asia. Mikä on se yksi bisnesoppi, minkä sulle on annettu ja jonka sä antaisit jollekulle, joka haluaa lähteä yrittäjäksi luovalta alalta tai julkiselta alalta? Mä oon kyllä niin maailman huonoin bisnesmies. Muistakaa lähetellä niitä, jos teillä on yhteistä kumppaneita, niin muistakaa laskuttaakin niitä. Minä hyvin huonosti teen huono raivoa mulle. Lähettää nyt laskuihin saada, että koko ajan persa auki. Mutta pitäisi olla. Ei. Mä ajattelen ehkä näin, että semmoinen ehkä jonkunlainen, että jos ajatellaan nyt vaikka podcasteja tai tämmöisiä, niin jossain vaiheessa kun kaikki ja mutsit ja serkut ja serkkujen kämppikset kaikki aloitti podcastin. Innoissaan painoisi joku 3-4 jaksoa ja sitten ei vieläkään soitettu Audi eikä Valio soittanut ja tarjonnut 10 000 € kuukausi yhteistyösopimusta. Ei tätä jaksoa nyt kuunnellutkaan kuin 50 ihmistä. Niin kuin, jos sä lähdet tekemään ihan ilman mitään niin kuin semmoista, että sulla ei ole mitään taustaa, niin sitten se loppuu. Niin mun mielestä niin kuin, jos sulla on hyvä juttu ja sä uskot, että sulla on hyvä juttu, niin silloin sitä niin kuin, se ei joudut tekemään sitä jonkun aikaa rakkaudesta siihen tekemiseen. Mutta jos sä teet asiaa niin kuin oikeasti sydämestä ja siksi, että sä rakastat tehdä sitä, että sä haluat tehdä, että sulla on se jonkunlainen palo tai niin kuin pakko. Niin kuin mä tietenkin sitä kuvaan sitä, niin kuin, että mulla on joku pakko niin kuin, vaan tehdä sitä, vaikka mä saisin rahaa. Silloin mä lähdin ennen sieltä ja menin lihatiskelle töihin ja sitten vapaa-aikaan podcastiin. Eikä mä ajatellut, että tuleeko se Manttiinkaan rahaa. Ei mä kiinnosta se vittuukaan. Mä kiinnostaa se, että mä haluan tehdä jotain, mikä on mun mielestä makeeta. Ja ihmiset tykkäs siitä, mikä on kiva sivutuote, niin kuin tietysti. Mutta se, että jos sulla on hyvä juttu ja sä uskot siihen, niin se väistämättä löytää. Se löytää yleisönsä ja silloin se löytää myöskin niin kuin jonkunlaisen niin kuin väylän, että miten se voidaan niin kuin kaupallistaa, miten sä voit rupea tienaamaan sillä. Mutta vaan siinä tapauksessa, jos haluat tehdä podcastin siksi, että sä haluat tehdä vitusti fyrkkaa, ei tunnu natsoa. Jos sä haluat tehdä podcastin siksi, että sä haluat olla niin kuin podcastaja, tai jos haluat julkisuuteen vaan siksi, että sä haluat olla julkis, niin eihän se tule vittu mitään. Mutta kun sä haluat tehdä sitä, sulla on joku selkeä tarve ja pakko tuoda tähän maailmaan jotain, niin, ja sä teet se vielä sillä tavalla, että ihmiset siitä sattuu pitämään, niin se raha tulee väistämättä. Tämä on se mun business-neuvo nyt ehkä tähän näin. Älkää luovuttako. Sä oot kokenut huipun ja pohjan, vuoden radiojuontaja ja vankilatuomio, avioliitto ja ero, rakkaus ja leimautuminen. Mikä on se yksi asia, minkä sä oot oppinut itsestäsi, minkä sä toivoisit, että olisit tiennyt 20 vuotta sitten? No nyt tässä näin 50 kynnyksellä, niin kyllä mä niinku, jos nyt ei vastaa sitä klisettä, että kaiken pitää tapahtua niin kuin se on tapahtunutkin, niin koska niin kuin, muutenhan ihminen ei ole se, mikä se on, mutta kyllä mä niin kuin sanoisin vielä 20 vuotta nuoremmalle itselleni, että kehottaisin olemaan tietyllä tavalla tinkimättömämpi ja rohkeampi, olemaan, niin kuin, pitämään, niin kuin, vaatimaan elämältä itselle sitä, mitä sä itse haluat, eikä miettiä niin kuin muita. Semmoista niin kuin tervettä itsekkyyttä. Jota toki on niin kuin oppinut tässä vuosien varrella vielä enemmän ja niin kuin aina koska on hirveästi ole koskaan ollut mitenkään, niin kuin, mutta että mitenkään niin kuin muiden vietävistä, eli mitenkään, mutta silti, että on tiettyjä sellaisia asioita, niin kuin, mitä mä oon miettinyt, että miten mun elämä olisi varmasti ollut onnellisempaa, jos mä olisin pitänyt, miettinyt enemmän itseäni röyhkeämmin, tai mä oon niin kuin se terveellä tavalla itsekäämmin itseäni tietyissä elämän vaiheessa. Niin, joo. Vaikka en oikein osaa sen
Tämä on ehkä vähän tommoinen, mutta ne on oikein semmoisia tavallisia asioita, mihin mä nyt en niin halua mennä silleen sen yksityiskohtaisemmin. Mikä on se konkreettinen asia, mikä on kantanut sut läpi pahimpien hetkien? Onko sulla joku mantra, rutiini, ihminen tai tapa edetä, kun kaikki on pirstaleina? No kyllä siis semmoinen tietynlainen tietysti niinku semmoinen ajatus siitä, että kuitenkin että aina, että mikään ei niinku ole kuitenkaan pysyvää. Että vaikka on paska olo, ja sitäkin on ollut. Siis on ollut niin viime vuosina on ollut pahoja paikkoja elämässä. On ollut mälsä-olo, mikä siis taas just niin kuin, ne ei liity näihin mihinkään niin kuin, vankilatuomio ehdon ala siitä. Tämmöisiä ne ei nyt on ollut semmoisia ihan niin kuin, ei, vaan ihan niin kuin, tämmöisiä niin kuin ihan yksityiselämän asioita, missä on ollut vaikeaa. Mun äiti sairastui ja sitten nyt menehtyi ja ne on ollut semmoisia, niin mitkä on saanut mut paljon niin kuin miettimään just niin kuin tätä elämisen ja kuolemisen ja täällä olemisen niin kuin aikaa ja määrää, että koko ajan kuitenkin niin kuin just tuntemattoman sotilaan hyvin sanotaan, että ei saada tulee makaamaan. Sä et vaan voi jäädä siihen suohon pillittämään, vaikka kuinka olisi ilman täynnä lyijyä. Siitä on pakko niinku rämpiä eteenpäin. Ja sitten semmoinen ehkä ihan tämmöinen, kyllä mä oon huomannut, että monesti myöskin, että semmoinen fyysinen terveys niin edistää myöskin henkistä terveyttä, että jos on niinku, vaikka että ei ole päässyt niinku treenaamaan ja tolleen, ja sitten on ollut jotain muuten niin kuin vaikeita aikoja, niin kyllä se huomaa se, että sitten kun pääsee taas salille, pääsee niin kuin, saa, käyttää kehoaan siihen lihaksen pumppaamiseen, niin kyllä se myöskin sitten väistämättä niin kuin synnyttää niin kuin semmoista niin kuin henkisesti parempaa oloa. Siinä mielessä ihminen on kyllä psykofyysinen kokonaisuus ehdottomasti, että se on semmoinen yksi niin kuin tietysti ihan semmoinen selkeä asia, mikä on, pitää niin kuin järjestää, että niin kuin liikunta, että se vaan tuottaa kehossa niin paljon tämmöistä niin kuin hyvää hormonitoimintaa, että sitä ei voi niin kuin millään tavalla niin kuin vähätellä, mutta joo, niin ehkä se on semmoinen hyväksyttävä siitä, että kaikki on joka tapauksessa niin kuin laulukin laulata väliaikaista, kaikki on vain. Mikä on yksi asia, minkä sä haluat, että kuulija vie tästä jaksosta mukanaan? Kuulija vie tästä jaksosta mukanaan se, että mennä kuuntelemaan, otetaan yhdessä podcastia ja tilaa myös kanava. Ja ei totta kai. Ei mä tiedä, mitä tässä nyt niin kuin, voi ottaa mukaan. Toivottavasti voi ottaa mukaan sen, että ajattelee niin sitä, minkälainen mun elämä on ollut, mitä tässä nyt niin puhuttiin vaikka, jos mietitään urasta tai muusta tai yleensäkään niin suhtautuisi maailmaan, että munkin kaltainen ihminen, joka ei ehkä ole sitä ehkä tyypillisintä, mitä ajatellaan, jos ajatellaan vaikka media-alan ihmisiä, niin jokainen voi ja jokaisen pitääkin olla oma itsensä ja voi menestyä periaatteessa silloin missä vaan. Se on näin. Toivottavasti mäkin vielä menestyn joskus jossain. Kiitos paljon Renne Korttila. Kiitoksia. Ja laittakaa seurantaa Renne. Niin joo, pistäkää. Ja tosiaan niin otetaan yhdet podcasti, sehän löytyy tosiaan myöskin Spotifysta, YouTubesta, niin sieltä pari kertaa viikossa tulee kunnon setäselitystä sitten. Ja paidat myös. Paitoja myös, joo, kun käykää tilaamassa. Siellä on niin sitten siellä jaksokuvaksi on linkit, niin klikatkaa sieltä kaikkea. Sopii naisillekin tosi hyvin. Sopii. Ja jopa miehillä.